Tiesit sä, että Suomessa syntyy vuosittain 1,6 miljoonaa tonnia rakennus- ja purkujätettä, ja se vastaa painoltaan vähän yli 800 000 Teslaa. Tällä hetkellä Suomessa rakentamis- ja purkujätteen hyödyntämisaste on alle 60%. Ja tämä tarkoittaa sitä, että melkein puolet jätteistä ei päädy uudelleenkäyttöön, kierrätykseen tai niitä ei hyödynnetä esimerkiksi energiana. Rakentamisen kiertotalouteen on kuitenkin tärkeää kiinnittää huomiota, sillä rakennussektori tuottaa globaalisti noin 35% kaikista kasvihuonepäästöistä ja 30% jätteestä. Ja rakentamisen kiertotalouden edistämiseksi Rakli- ja ympäristöministeriö on solminut kestävän purkamisen Green Deal-sopimuksen. Mitä kestävän purkamisen Green Deal sitten käytännössä tarkoittaa? Kestävän purkamisen Green Dealin tavoitteena on purkumateriaalien tehokkaampi uudelleenkäyttö ja kierrättäminen, ja sopimuksella kannustetaan kiinteistö- ja rakennusalan toimijoita purkukartoituksen laatimiseen. Koska kun purkumateriaalit on kartoitettu hyvissä ajoin etukäteen, niitä on myös helpompi käyttää uudelleen ja kierrättää. Eli purkukohteista saatavia materiaaleja, kuten tiiliä, liukuportaita ja alakattoja, pystytään siis käyttämään uudelleen. Esimerkiksi Ilmarinen on joissain kohteissaan pystynyt nostamaan kierrätysasteen yli 80%. Tällä hetkellä kestävän purkamisen Green Dealissä on mukana 12 toimijaa.